Semmoista actionia tällä kertaa. Kyllä siinä oli taas monta kimuranttia tilannetta ja se on suurimpia hommiahan näissä on, että hyväksyy sen, että katsoo sinne peiliin, se mikä sieltä näkyy, niin siinähän se syyllinen on. Et tälläkin kertaa varmasti se isointa roolia näytteli se, että terä oli tylsä. Mutta kyllähän sieltä sahasta löytyi muitakin asioita. Ohjari ei ollut kohdallaan ja sitten se, että se saha oli klenasa vähän sinne sun tänne. Ne on kauhean tärkeitä asioita, niitä täytyy koko ajan seurata. Mutta jos teitillä on vähän samantyyppisiä murheita, eikä nyt näilläkään onnistunut, niin kyllä mulla on montaa asiaa käsitellyt siellä edellisissä videoissa. Siellä on teräakselista puhutaan ja siellä puhutaan mittalaitteista ja kaiken maailman jutuista. Niin selakkaa niitä videoita taaksepäin, niin kyllä sieltä aika hyvin löytyy vastaukset asioihin. Mutta hei, tässä mulla on 95 ihan sirkelin terä, kovapalaterä. Ja mun mielestäni tässä on vähän toispuoleinen jännitys. Katsotaan teitin kanssa nyt, että kuinka se heittää, ja sitten tehdään päätöksiä, että kuinka tätä ruvetaan muokkaamaan oikeanlaiseksi. Ruvetaan hommiin. Ei muuta kuin viivain kohdalleen siihen, noin, ja tuolta terän reunasta, tai siis mistään terän reunasta, kuin tuosta reijän reunasta, siinä se ottaa kiinni. Siihen vedettiin viiva. Tossa noin. Ei muuta kuin heitetään terä toistepäin. Ja vähät mitä. Ei täällä jännityksessä mitään sanomista ole. Tulkaas vähän lähempää katsomaan. Kattokaas, siinä on ne viivat. Tossa on se ensimmäiseksi piirretty ja tossa toiseksi piirretty. Ei ole kyllä jännityksen sanomissa tässä terässä. Kyllä olikin siinä kovapalaterässä 95, niin molemmin puoli samanlainen jännitys. Vallan olin unohtanut, mutta ei se mitään. Kyllä meillä kuulkaa, täällä on teriä, missä on murheita piisaa. Tässä on yksi semmonen, että on ainakin toispuoleinen jännitys. Mutta näistä jutuista hei myöhemmin lisää. Tätä ruvetaan naputteleen teitin kanssa päivänä eräänä. Nyt se on. Morjes!